Tässä puheenvuorossa tulee tavallaan itse asiassa itseni toista, niin aika paljon samaa asiaa kuin edellisessä, mutta nyt käyn ehkä vähän enemmän sieltä ikään kuin lainsäädännön näkökulmasta, mitä on ne tehtävät, mitä maakunnalle tulee. Eli äsken tuossa edellisessä osuudessa niin puhuin enemmän niin kuin sitä järjestämisen organisoinnista ja ikään kuin sen maakunnan niin kuin rakentamisesta ja pystyyn nostamisesta, että mitä asioita siinä tulee ottaa. Ja nyt ehkä sitten vähän jo, kun ajatuksena on se, että kun se maakunta sitten jossakin vaiheessa on olemassa, niin mitä se sitten tarkoittaa se, että ne tehtävät koordinoidaan ja mitä siellä sitten koordinoidaan. Tälle foorumille tämä kuva on ehkä vähän turha näyttää, mutta näytän sen kuitenkin. Ihan sen takia, että mä oon huomannut, että jossain kohti on aina hyvä muistuttaa, että mistä silloin puhun, kun minä puhun terveyden edistämisestä ja hyvinvoinnin edistämisestä. Ja mitä se tarkoittaa tavallaan, kun ruvetaan puhumaan siitä, että mitä se on esimerkiksi järjestämislaissa ja maakuntalaissa. Niin, on hyvä nostaa nämä asiat esiin. Ja tulevan maakunnan näkökulmasta tämä on erityisesti tärkeää, koska sinne maakuntaan siirtyy, niin kuin näette tuossa keltaisella olevia asioita, ei näitä kaikkea, mutta sinne siirtyy tiettyjä tehtäviä, joista maakunta huolehtii jatkossa. Niin sen takia on hyvä niin kuin muistaa se, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on sitä laaja-alaista, kaikkia hallinnonaloja velvoittavaa, terveyteen, hyvinvointia ja niiden taustatekijöihin vaikuttamista. Ja sitten ennen kaikkea se, että se on suunnitelmallista voimavarojen kohdentamista. Ja sitten se, että me ei toimita pelkästään sillä yksilön näkökulmalla. Me tiedetään, että meillä jokaisella on se oma vastuu sitä meidän hyvinvoinnista ja terveydestä. Mutta hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on toiminta, joka kohdistuu väestöön, yhteisöihin ja elinympäristöön. Eli tavallaan se laaja-alaisuus tulee siitä. Ja tätä kautta niin kun rupeaa aukeamaan se, että miksi maakunnan asioista, maakunnan näkökulmasta tätä tulee miettiä, vaikka tässä uudistuksessa vastuu hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä pysyy kunnissa. Se on ihan selkeä. Se on kuntalaissa ja se on tässä järjestämislaissa, mutta tavallaan tämän kuvion myötä aukeaa se, että se kunnan toiminta ei yksin riitä, vaan että tarvitaan se maakunnan toiminta siihen rinnalle. Muiden toimialojen tietoja ja... Tuossa jo sanoinkin ihan lyhyesti, meillä on nyt jo erittäin vahva se lainsäädäntöpohja ja nyt tavallaan se, mitä tapahtuu tässä uudistuksessa, niin nämä tehtävät vähän organisoituu uudestaan. Kuntalain tehtävät säilyvät edelleen kunnassa, terveydenhuoltolaista sitten osa tehtävistä siirtyy tuonne maakuntiin, sosiaalihuoltolaista sama asia ja sitten nämä erityislainsäädännön osa tehtävistä tulee siirtymään sitten maakuntien tehtäviksi. Mitä voi käyttää missäkin kohtaa. Eli mihin sitä sitten koordinaatiota tarvitaan? Tuossa on nyt noita maakunnan tehtäviä. Mä en lähtenyt tarkastelemaan. Mä mietin silloin, kun tämä pyyntö tuli, että tarkastelenko mä tämän nyt niiden 26 maakunnan tehtävän kautta, vai tarkastelenko mä tämän ikään kuin tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen viitekehyksen kautta. Mä päädyin tähän, koska tavallaan se maakunnalle on tässä maakuntalaissa määritetty siellä 6-pykälässä 26 eri tehtävää. Mä itse ajattelen, että itse asiassa hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen kuuluu niihin kaikkiin tehtäviin. Se on osa niitä kaikkia tehtäviä. Siellä on esimerkiksi kaavoitukseen liittyviä asioita, erilaisia esimerkiksi liikuntaneuvostoihin liittyviä asioita, kulttuuriin liittyviä asioita ja niin edelleen. Et siellä on valtava määrä erilaisia tehtäviä, jotka kaikki voidaan katsoa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta. Ja sen takia on tärkeää niin kuin lähteä miettimäänkin niin päin, että miten se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen saadaan osaksi niitä kaikkia alueita. Nyt mä huomaan, että mä innostun puhumaan liian pitkään. Eli miten se saadaan niin kuin noihin neljään alueeseen. Ja siinä järjestämisen käsikirjan äskeisessä puheenvuorossa itse asiassa aika paljon niitä otin. Ja tässä on ihan se, että mitä on sitten lainsäädäntöön kirjattu näistä. Eli jo maakuntastrategiaan tulisi kirjata se, että miten se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on siellä maakunnan strategiassa. Ja sitten nämä rakenteet ja toimintamallit määritetään siellä järjestämislain 8-pykälässä. Eli siellä on nämä ennakkoarviointikäytännöt, tavoitteiden, toimenpiteiden ja vastuutahojen määrittely, alueellisen hyvinvointikertomuksen valmistelu yhteistyössä alueen kuntien kanssa ja sitten tämä yhteistyö ja alueen kuntien asiantuntijatuki.
Eli nämä on niitä asioita, joita maakunnassa tulee koordinoida. Eli nämä tarvii jonkun tahon, jonkun ihmisen, joka oikeasti näitä asioita vie eteenpäin. Ja minusta oli jotenkin hirmu kuvaava se aamun niin kuin ne kuntajohdon kyselyn tulokset, missä näki, että ne maakunnat, missä on niin kuin sitä alueellista yhteistyötä lähdetty pitkäjänteisesti rakentamaan, niin niissä tavallaan niin kuin valmiudet ehkä sitten myös näihin on pidemmällä, kun niitä on jo kunnissakin sitten mietitty. Sen lisäksi, mitä tulee koordinoida, niin on sitten, että miten tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen saadaan. Tässä on nyt osana sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, koska ne määritellään paljon yksityiskohtaisemmin siellä laissa, mutta niin kuin sanoin tuossa äsken, niin itse asiassa niin kuin laajasti niissä kaikissa maakunnan tehtävissä. Ja sitten tämä yhdyspinnalla olevien palveluiden koordinointi tulee olemaan yksi sellainen iso haaste, ja sitä varmasti tullaan nyt ensi vuoden aikana työstämään yhdessä eri toimijoiden kanssa, eli miten niitä määritellään. Ja mitä se ihan oikeasti tarkoittaa, että kun se palvelu on siellä yhdyspinnalla, niin miten sitä sitten voidaan yhdessä toteuttaa ja sopia niistä asioista. Ja sitten nostin tuohon tuon osallisuuden edistämisen, linkittää sitä osallisuutta vahvemmin koko siihen maakunnan toimintaan. Ja niin kuin tässäkin taas näkyy, että nämä asiat eivät toteudu itsestään, vaan se, että tämä tarvii ihan yhtä lailla osallisuuden edistäminen ja ihmisten, asukkaiden, asiakkaiden mukaanotto sekä niihin palveluiden suunnitteluun että niiden toteuttamiseen ja arviointiin tarvii koordinaatiota. Ja tähänhän on olemassa esimerkiksi jo tällä hetkellä erilaisia käytäntöjä, toimintatapoja, koordinaattoreita, aivan sillä nimelläkin olevia, niin löytyy jo, ja yleensä näistä asioista vastaavia. Eli tavallaan taas semmoinen niin kuin tehtävä, joka vaatii sen miettimistä, että miten tämä niin kuin tässä uudessa toimintaympäristössä toteutetaan. Ja sitten tulee vielä tavallaan yksi tämmöinen kohta, eli se, että miten tämä maakuntien tuki kunnille toteutuu. Tämä ei ole ohjausta, vaan tämä on tukea. Ja niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa sanoinkin, että tulee sopia tietyistä asioista yhdessä. Nämä on nyt ne asiat, mitkä pitäisi ensin sopia, että miten tämä alueellisesti tehdään. Ja sitten sen jälkeen jollakin täytyisi ne langat olla sitten käsissä. Eli nämä on niitä tehtäviä, joita pitää miettiä. Ja mä ehkä itse olen niin koko tämän keskustelun ajan, mitä on niin ollut, mä pyrin niin välttämään sitä, että tarvii olla yksi koordinaattori johonkin asiaan, koska se ei välttämättä ole se ratkaisu, että on yksi koordinaattori, joka hoitaa sitten kaikki, vaan enemmän niin miettiä sen tehtävien kautta, että meillä on tiettyjä tehtäviä, miten me hoidetaan tämä maakunnassa. Jossakin kohtaa totta kai se niin tulee sitten sinne yksittäisen ihmisen työhön, mutta se, että niin ensin niin mietittäisiin se, että meillä on oikeasti niin tehtäväkokonaisuudet, jotka pitää hoitaa ja pitää miettiä sitten sitä, että miten ne sinne organisaatioon menee, ja sitten sen jälkeen löytyy kyllä varmasti ne tekijätkin, kun se on tunnistettu tärkeäksi asiaksi. Nyt mä en mene tähän asiaan varmaan enää enempää. Hyvä. Eli tässä oli mun osuus. Kiitoksia. Hyvä, kiitos Heli.